Kingstallin toistaiseksi viimeiseen iltaan marraskuussa 1998 oli Halmeelle tarkoitettu vastustajaksi kokenut 38-vuotias amerikkalainen Lorenzo Boyd, joka urallaan oli tähän mennessä ehtinyt kohdata 3 maailmanmestariakin, muun muassa Mike Tysoninkin, ei tosi voittaa tätä, mutta joka tapauksessa tuollainen arvostelun kestävä naapuri, mutta loppujen lopuksi kävi niin, kuten kuvastakin näkee, että täällä ei ole mitään oikeata raskansarjamista, vaan täällä on yli 30 kiloa kevyempi Ken Woods. Tosin kotimaa on sama kuin Lorenzo Boydillakin, mutta Woodsin piti alun perin nyrkkeillä ensikertalaista keravalaista Mika Koivulaa vastaan, mutta kun Halme olisi jäänyt kokonaan ilman ottelua, koska ei vuorokauden sisällä enää ehditty mistään miestä saada, täytyy tehdä tuollainen vaihtokauppa, että yleisö, joka kuitenkin tuli lähinnä Halmetta katsomaan tuollaisen 4-5 tuhannen hengen voimin, ei jäisi ilman suosikkinsa näkemistä. Ja sitten tämä Woods, joka oli kyllä nyrkkeillyt amatöörinä aika pitkän uran satakunta ottelua ja sitten eri lähteistä saatujen erilaisten tietojen mukaan myöskin muutamia ammattilaisotteluja, osoittautui kyllä hyväksi huuliveikoksi, joka pelleili tuolla punnituksessa, joka vaihteeksi kerran televisioitiinkin, ja sitten vielä yritti kehässäkin, ja nopeuteensa turvautuen lähinnä meni koko ajan alta pois, ja ärsytti vähän Halmetta, että tämä menettäisi malttinsa, mutta Halmehan ei tietenkään sitä tehnyt, koska hän ihan silmämääräisesti huomasi, että nyt on vastassa tuollainen huomattavasti kevyemmän tason mies kuin tähän asti otteluissaan. Ja niinpä sitten tässä alkoi heti ensimmäistä kellonsoitosta tuollainen kissa-hiirileikki, jossa Halme nyt vähän tarkkaili tähtäitään, ehkä vähän säästelikin itseään, ja Woods teki parhaansa, että selviytyisi edes tuon ensimmäisen erään loppuun. Ja kyllähän tässä nyt sitten yleisön ihmetellessä tilannetta sillä tavalla mentiinkin tuo ensimmäinen erä. Halmehan tässä ottelua kuitenkin hallitsee aivan kuinka tahansa, mutta turhan epätasainen otteluhan tästä kuitenkin oli jo tiedossa ja sellainen siitä myöskin tuli. Mutta joka tapauksessa Halme nähtiin. Toinen erä alkoi Osku Kanervan antaessa ohjeita Woodsille tuolta vierailijoiden, nyrkkeilijöiden kulmasta, mutta tässä nyt ei kovin paljon tarvita antaakaan ohjeita. Woods koittaa tehdä se, minkä hän pystyy, mutta joutuu tuossa kompastumaan heti ensimmäisillä sekunneillaan. Ja nyt sitten Halme on päättänyt ratkaista. Hänhän ei yleensä otteluissaan turhia mietiskele eikä pidättele, vaan hänen periaatteensa on, että lähdetään voittamaan ottelu niin nopeasti kuin mahdollista. Ja tässä näette, kuinka Ken Woodsin sitten ensimmäisen, ihan toisen erään ensimmäisellä minuutilla käy. Ja Halme jakaa iskujaan niin kauan, kun sinänsä rohkea amerikkalainen kestää, mutta nyt tuli noutaja ja tästä ei Woods enää nousekään. Tuomari Meronen laskee 10 ja Halme on voittanut tämän 11 ottelunsa tyrmäyksellä toisessa erässä.